tervetuloa jälleen kerran videosäkki-ohjelman pariin! Ai, tänään on jälleen kerran luvassa unboxausta, se on meikäläisen mielipuuhaa. Tässä on mulla pari pakettia, toinen niistä on tullut postissa, ja toiseen mä pistin noita mun Vinegar-syndrome-leffoja jonkun verran, niitä mitä mä oon jo kattonut. Siis mulla oli viime lauantaina tulla englanninkielisellä Videotalk-kanavalla, mulla oli live-lähetys, missä mä unboxasin sen mun 5 kilon massiivisen Vinegar Syndrome Black Friday boxin. Jos et kattonut sitä lähetystä, niin tässä on about, näillä kohdin pitäisi olla linkki siihen, että sä voit mennä sitä katselemaan. Mutta tosiaan mä perkasin nyt, että mä pääsen suomeksikin näistä sitten teille höpöttämään, niin perkasin tähän laatikkoon sitten niitä, mitä mä oon katsellut, niin saat siitä sitten vähän videovinkkejä. Mutta mennään nyt sitten asiaan. Eli tässä on tää mun postista tullut paketti. Eli vain yksi paketti on tullut. Mitähän ihmettä siellä mahtaa olla sisällä? Katsotaan, mistä päin tää on tullut? Lappeenrannasta. En oo ikinä muuten käynyt Lappeenrannasta. Onko siellä katsojissa lappeenrantalaisia? Lappeenranta. Se on kyllä, paketti, mistä hankkii niin. Voitais nyt avautua. Nyt on lähetys käynnissä. Sakeli täällä nyt vaan. Niin, koitetaan toisenlaista strategiaa tässä. Taito on tosiaan kortilla tässä. No niin, eiköhän meiltä nyt avaudu tää loota vielä, jos vähän saa. Selvästikään ei ole harjoiteltu pakettien avaamista tarpeeksi. Mutta joo, no niin, mitäs meillä tuli postissa? Ai. Mitä siellä mahtaa olla? Mitä ihmettä siellä mahtaapi olla? Ai joku pätkä pliuta sentään perkele, täällä on japanilaista samurai vilmiä, hyvin pakattu on kyllä myyjä pakannut tää. Ui, Lone Wolf and Cub, kyllä. Eli niille, jotka ei tiedä mitä on Lone Wolf and Cub, niin teille minä voin kertoa, että tässä on kyseessä tämmönen japanilainen samurai-elokuvien sarja, mikä kertoo tämmöistä samuraista sitten, joka sen vaimo tapetaan sitten siellä feodaalisessa Japanissa, ja sit se ottaa pojan völjyä, ja sitten tästä tulee nimittäin Baby Card, koska tässä on näiden elokuvien nimessä on Baby Card, niin sitten lastenrattaat mukanaan tämä samurai sitten vaeltelee ympäri japanilaista maaseutua. Siinä sitten mitähän tämä nyt olisi 1800 lukua tai jotain semmoista, koska tämä nyt samurai alkaa 1907, okay, selvästikään japanilainen samurai-kulttuuri ei ole meikäläisen leipälaji. Mutta tämän on, tässä on siis 6 elokuvaa. Sword, Lone Wolf and the Cub, Sword of Vengeance. Lone Wolf and the Cub, Baby Cart at the River Styx. Baby Cart to Hades. Baby Cart in Peril. Baby Cart in the Land of Demons. White Heaven in Hell. No niin, siinä on kyllä kovan kuulosta matskua, eikö totta? Ja tässä on kyseessä Criterion Collection. Criterionin hieno boksi, ja se on näköjään UK-versio tosta ikärajapallosta, ja on hyvässä kunnossa. Ostin siis käytettynä tuolta Facebookin, myydään leffoja harvinaisten DVD:iden ryhmästä, niin ostin sieltä, ja hyvässä kunnossa on tosi upea boksi kyllä. Tässä on siis 6 leffaa, plus tän unohdin mainita, että tässähän on Shogun Assassin. Shogun Assassin on ekstrana kans. Eli Shogun Assassin on mulla tässä. Eli tää on se amerikkalainen versio tästä Lone Wolf and Cubista. Eli tähän amerikkalaiset sitten niinkun lisäs tän kertoja äänen, lapsen kertoja äänen, ja leikkaisi niinku kahdesta ensimmäistä Baby Card -elokuvasta siihen omaan leffaansa pätkiä. Siis paperilla toi kuulostaa ihan vitun paskalta ideasta, että niinku joo, okei, me yhdistellään näitä leffoja ja pistetään siihen lapsen kertoja näin. Mutta täytyy sanoa, että tämä Shogun Assassin toimii kyllä hirvittävän hyvin kyllä tämä konsepti, ottaen huomioon lähtökohdat. Ja tässä on tosiaan hieno tämä tämmönen Criterion taattua, Criterion laatua, oikein tyylikäs tämmönen, miksikä tämä nyt sanotaan, tray. Kärry, missä tää nyt kulkeekaan tässä. Ja ekstroinahan tässä sitten oli, saakeli kun on pienellä taas teksti, perkeilee.
2K Restoration on totta kai hyvä. High Definition Presentation of Shogun Assassin, eli huomasitte, mulla oli tää suomalainen DVD, niin tässä ei kyllä kauheasti High Definitionia ole nähty kyllä. 1980 English dubbed re-edit of the first two Lone Wolf and Cub films. Se on siis Shogun Assassin. A new interview with Kazue Koike, writer of the Lone Wolf and Cub manga series and screenwriter of the five films. Le meu du père, le meu du sapre. Tämä oli hyvä ranskan kielen imitaatio. 2005 dokumentary about the making of the series. New interview Sensei Yoshimitsu Katsuke discusses and demonstrates the real suiri sword techniques that inspired the ones depicted in the manga films. New interview with biographer Kazuma Nobusawa about Kenji Misumi, the director of four of the six films. Silent documentary from year 1937 about the making of Samurai Swords with optional new ambient score by Ray Francis. Mielenkiintoisia ekstroja. Plus a booklet featuring an essay of film synopsis by Japanese pop culture critic Patrick Machias. Missä se? Niin, tässä oli tosiaan tää bookletti. Katsotaas hieman, mitä bookletti sisältää. Ai, tässä on taas kyllä luettavaa paskahuusi. Tai johonkin muihin paikkoihin sitten, missä yleensä näitä luetaan. No niin, nyt päästään tähän. Eli kuten kuvista voi päätellä, jos te ette tiedä, mistä tässä on kyse, niin tämä on siis samurai-filmi, ja kyseessä on erittäin verinen samurai-filmien sarja, ja helvetin hyvä, koska siis olen nähnyt nämä elokuvat aikaisemmin, ja Shogunassasin monta kertaa, ja tota noin, niin mulla oli tämmönen, mun oli pakko double dipata, mulla oli tämmönen Blu-ray Anime Eagolta, missä on nämä kaikki kuusi leffaa, ei ole Shogun Assassin, mutta tässä ei ole kyllä kauhean hyvä kuva, että niin hänen tuskin parempi kuva kuin DVD-julkaisuissa. Joten nyt kun sitten tämä vihdoin tuli vastaan, tämä Criterion Collection, ja hienossa kunnossa on, kuin uusi, uudenveroinen, kiitos sinne Lappeenrantaan myyjällä, niin nyt kun vihdoinkin tää tuli vastaan, niin nythän mä pääsen nautiskelemaan oikein kunnolla, hifistelemään tästä. Ja hei, tosiaan, nyt mä alan katsoa näitä, koska nämä Lone Wolf and the Cub-sarjan elokuvat liittyy todella kiinteesti mun lauantaina tulevaan live-lähetykseen. Eli silloin meillä on tähtäimessä OVC Video Vision. Eli se on se videolafka, mikä levitti muun muassa Shogun Assassin Suomessa. Niin mä katon kaikki niitten leffat. Oikeesti mä katon kaikki ne leffat. Ja nyt mä puhun niistä. Ja muutenkin se on mielenkiintoinen lafka, koska siinä oli vähän draamaa siinä. Se jakaantui se firma, niin puhutaan niistä lisää. Eli kaikki Espoo OVC videofilmit käydään läpi. Mukaan lukien Shogun Assassin. Ja todellakin aion niin kuin varata paljon aikaa, että pääsen puhumaan näistä Lone Wolf and the Cub-sarjan filmeistä. Vertaan vähän, että miten tämä vertautuu Shogun Assassiniin, tämä sarja. Onko tässä enemmän verta tässä Shogun Assassinissa vai onko enemmän verta Lone Wolf and the Cubissa? Onko VHS leikattu, suomalainen VHS, onko DVD leikkaamaton? Ja minkälainen kuvanlaatu Criterion Collectionissa on, että tämmösiä eväitä on sitten tulossa. Ensi lauantaina, että tulehan sinä paikalle sitten, niin pidetään taas vähän hauskaa ja puhutaan leffoista. Ai, perkele! Huomaava! No niin, sitten hei, katsotaas. Ui, täällä on niinku sitten, kerrotaas nyt vielä tässä. Eli minä unboxasin Criterion Vinegar Syndromen boksin viime lauantaina Videotalk-lähetyksessä, jonka voit katsoa linkistä tässä, mikä on kuvaustekstissä, ja tuolla oli vähän aikaa sitten tuo yläkulmassa. Mutta tässä laatikossa on nyt ne, mitä mä oon katsonut tästä Vinegar-syndromista, ja niille, jotka ei välttämättä osaa niin hyvin englantia tai saa mun mongeruksesta mitään selvää, niin nyt käydään läpi näitä sitten. Ja mä pystyn vähän paremmin puhumaan näistä, koska olen nähnyt. Ensimmäisenä eilen katselin, tämä on siis aivan tuoreessa muistissa, Dimensions Ocultas, yes, eli meksikolaisen tämän Ruben Caliendo Juniorin ohjaama. Eli hänen isänsä oli mies, joka teki näitä Santo-elokuvia, näitä wrestling-elokuvia, missä on Santo vastaan avaruusoliot ja mitä kaikkea. Mutta Ruben Caliendo Jr. teki kolme elokuvaa 80-luvun loppupäässä. Don't Panic,
Cemetery of Terror, nyt saattaa ehkä nimet mennä väärin, ja sitten se oli se yksi, helvetti sentään, ennen muista. Kaikki nämä on kaikki kyllä Vinegar-syndromen julkaisut, kaikki mä oon nähnyt, ja kaikki mulla tuolta hyllystä löytyy. Grave Rappers oli se kolmas, joo. Niin tää oli mun mielestä näistä paras, tää Don't Panic, että tää oli ehkä kaikkein, jos multa kysyttäis, että mikä Ruben Galliendo-filmi kannattaa katsella, niin mä kyllä sanoisin, että se olisi Don't Panic. Tää oli tosiaan vähän tämmönen amerikkalaistyylinen, siis ei paljon mitään järkeä juonessa, eli poika leikkii Ouija-boardilla ja sitten hänen elämänsä muuttuu saatanan riivaamaksi, kyllä. Ottanut vähän vaikutteita Freddy Kruegerista, eikä ihan vähäkään. Siinä on niinku semmoinen just Freddy, semmoinen paha henki, mikä sitten tekee ihmeellisiä asioita aina silloin tällä. Hyviä gore-kohtauksia oli ja todella hylmyä huumoria. En mikään maailman paras roskafilmi on, mutta ihan hyvä. Ja tästä kannattaa aloittaa, jos kiinnostaa 80-luvun lopun meksikolainen kauhu-roska-elokuva. Dimensiones Ocultas, eli Don't Panic. Ja tässä meillä oli hieno slipcoveri sitten, kyllä, tuttu Vinegar-tyyli. Ja tää on muuten viimeisen päälle kyllä tosi siisti tää tumma slipcover. Ja sit meillä on, täällä on yksi Blu-ray-levy sekä reversible sleeve. Tää on se Don't Panic, eli länkkärimaihin suunnattu, tai englanninkielisiin maihin suunnattu. Taidanpa pistää nyt tähän tän Don't Panic-kuvan tähän päälle, mikä ei kyllä läheskään niin hieno kuin tää Dimensiones Ocultas, mutta koska se on jo sliparissa, niin pistetään se sitten tuonne koteloon toi juttu. Seuraavana meillä on tämmönen filmi kuin The Severed Arm! Ui ui ui, mitäs helvettiä, irtokäsi! Se on irtokäsi! Se on irtokäsi, perkele, Severed Arm! Tää oli saatanan tylsä filmi, ui vittu. Katselin sen eilen illalla myöskin. Joo, meillä on Reversible Sleeve tuttuun Vinegarin tyyliin. Todellakin, ja yksi Blu-ray. Ja tää oli muistaakseni näitä Vinegarin syksyn julkaisuja tai jotain. Tässä oli semmonen joukko äijä, ketä menee jotain luolaa tutkiin ja sitten ne jää sinne jumiin. Ja sitten niitä ei, se monta viikkoa on siellä jumissa. Ja sitten ne päättää kokeilla sillä tavalla, että ne haluaa selviytyä, niin sitten ne päättää leikata yhdeltä äijältä käden irti sieltä, että ne syö se. Ja se on hirveä, että älkää saatana. Ja just kun ne leikkaa sen käden irti, niin sitten alkaa kuulua, tiedätkö, semmosia etsintäpartion ääniä, että ne on löytänyt ja ne pelastuu siitä sitten. No, pari vuotta myöhemmin sitten nämä käykin ilmi, että joku mysteerinen murhaaja jahtaa näitä miehiä, hakkaa niitä käsiä irti sitten, että sitähän sitten siinä Seuraavan tunti sitten selvitellä, että kuka se mahtaa olla. Ja siis helvetin tylsä, helvetin pitkäveteinen elokuva oikeasti. Se huomasi heti alussa siinä, että kun ne on siellä luolassa ja selitetään, mitä siellä luolassa tapahtuu, niin mä huomasin, että hei, tämän voisi tiivistää, tiedätkö, niin kuin, tämän koko luolajutun voisi tiivistää, tiedätkö, minuuttiin. Tässä on varmaan vartti sitä luolakohtaa. Niin kuin, siis. Mutta nämä on näitä 70-luvun filmiä. Tämäkin on vuodelta 1973. Ja 90 minuuttia on pituus, joten siinä se on niinku kaosvite territori vähän tämmönen. Tässä ei ole kyllä mitään tekijöitä, mulle ainakaan kauhean tuttuja. Tän on ohjannut joku Thomas S. Alderman ja pääosissa Deborah Waller, Paul Carr, David G. Cannon. Ei sano mulle mitään nää tyypit. Tää on tätä justiin vähän tätä low tier vinegar tasoa, että niinku, let's face it, ei se kaikki Vinegarin julkaisema, niin eihän se pelkästään kultaa kyllä ole, mutta aika hyvä silti. Onhan tää nyt hieno kansi kyllä, kaikin puolin siis toi reversible juttu ja tosi tämmönen avant-garde-tyylinen irtokäsi juttu. Ja kun filmin nimi on Severed Arm, se lukee sulla tuossa hyllyssä, niin varmasti joku, että mikä vittu tää on? Ja sit mä voin sanoa, että vittu se on Severed Arm, että niin kato siitä, jos oot tarpeeksi type. Sitten hei, 4K Ultra HD Deadly Games Dial Code Santa Claus. Oh shit, oh fuck yeah. Dial Code Santa Claus. Ja niin kuin sanoin, 4K-julkaisu. Tämähän on kummallinen filmi. Tämä on ihan yllättävää, että tämä oli 4K Ultra HD. Tämä oli, oliko tämä nyt kolmas Vinegar-syndromen 4K Ultra HD-julkaisu? Ensimmäinen oli Rat. Oliko tämä toinen? Ei kun, toi Tammy and the T-Rex oli ensimmäinen. Sitten tuli Rat ja sitten tuli tämä. Ja sittenhän on tullut toi Beastmaster, mikä on sitten tämä ensimmäinen VSU, eli Vinegar Syndrome Ultra HD-sarja.
Mutta tämä oli viimeinen Ultra HD, mikä ei ollut niin kuin Ultra HD-sarjaa. Mä en kyllä näkisi, minkä takia niin kuin jatkossa, kun ne julkaisee. Jos ne julkaisee Ultra HD, niin se ei ole sitä VSU-sarjaa, mutta aika näyttää sitten. No, Deadly Games, mikä helvetti tämä nyt sitten on, niin tämä on semmoinen yksin kotona elokuvasta vaikutteita saanut ranskalainen toiminta-elokuva. Eli poika jää yksin kotio vaarinsa kanssa ja sitten semmoinen hullu murhaaja, mikä on pukeutunut joulupukiksi, niin se alkaa niin stalkkaamaan tätä taloa sitten. Ja sitten se on se hirveä kartano, se on niin kuin tosi fantastinen kartano. Siis mä en tiedä, tää on enemmänkin fantasia-elokuva kuin yksin kotona. Tää ei oikeastaan ole sidoksissa todellisuuteen ainakaan niin kauheasti. Se on täynnä arcade-pelejä ja siellä on satoja huoneita ja mitä kaikkea, leluja täynnä ja niin kuin, siis semmoinen tiedätkö, pikkupojan unelmapaikka, mikä voisi olla. Ja sitten tietysti ansoja. Että niin kuin, tää on tehty vuotta ennen kuin toi yksin kotona, että lieneekö noi ottanut sitten Christopher Columbus ja John Hughes tästä sitten jotain mallia. En mä kyllä lähtisi heitä syyttävään plagioinnista, koska tää on kuitenkin aika erilainen filmi tää. Santa Claus. Ja tämän, niin kuin, tämä on enemmänkin kauhuelokuva, jumalauta. Ja tämä ei mikään lastenfilmi todellakaan. Siis tämä joulupukeksi pukeutunut äijä, jumalauta, niin siellä on perheen koira, niin se ottaa lusikan ja niin puukottaa sitä koiraa. Se puukottaa sen lusikalla kuoliaksi kyllä. Että, niin kuin, ei yksin kotona filmissä, ei kyllä tuommoista kyllä nähty. Ei tämä nyt mikään mun tuleva suosikki jouluelokuva missään nimessä tuu olemaan, mutta ehdottomasti mielenkiintoinen elokuva kyllä, että niin kun, tää on semmonen, millä sä voit yllättää kyllä niin kun yksin kotona elokuvasta yli kaiken pitävät ystäväsi pistämällä tää vaihteeksi sitten pyörimään. Ja onhan tässä jumalata, kun on hieno kansi, uskomattoman upea kansi kyllä tää Deadly Games, Dial Code Santa Claus. Katsotaas, tässä taisi olla, joo, tää oli tää vähemmän hieno kansi. No on tääkin ihan jees, mutta ei. Toi Deadly Games pysyy kyllä tässä, koska se on niin fucking awesome, man. Täällä on kaksi levyä, toinen on Blu-ray ja toinen on Ultra HD. Ja Blu-rayllä oli kaikki ekstrat, ja tässä oli kans sikana ekstra. Mä en oikeesti kerennyt kattoo näitä. Tässä on ohjaaja haastattelu 88 minuuttia, herranjestas. Sitten Still Color, missä on 18 minuutin kommenttiraita, ja sitten musiikkivideo, Bonnie Tyler music video for the song Merry Christmas, Bonnie Tyler, French trailer ja French TV spots, kyllä, joo, hyvin erikoinen filmi, voisin sanoa kyllä tästä, että ihan, en ollut ikinä kuullutkaan tästä, että jälleen kerran iso kiitos menee tonne Vinegarin suuntaan, että tämmösenkin toi meikäläisen tietouteen kyllä, ja nyt tekin tiedätte siitä sitten, jos ette vielä tienneet sitten, että Dial Code Santa Claus. Tosta vielä voisin mainita muutaman sanan, siis elokuvan 4K-kuvasta. Siis joo, 4K-kuva, siis oli tarkan näköinen kuva, rakeinen kuva, mutta se harmittaa, koska tässä on paljon sinisiä sävyjä ja paljon mustia sävyjä ja niin kuin sinertäviä sävyjä. Tässä olisi varmaan, niin kuin, kun tässä ei ole HDR-käsittelyä, niin varmaan olisi kyllä tehnyt hyvää HDR-käsittelyä kyllä tähän leffaan, koska niin kuin, se olisi tuonut näitä värejä niin kuin paljon, paljon enemmän esiin, mutta HDR on käsittelyä, joka on kallista, joten perkele sentään kai, tässä pitää olla kuitenkin tyytyväinen siitä, että on saatu niin kuin 4K-julkaisu ylipäänsä, että niin kuin, ei voi kaikkia sitten saapua. Mutta tulevaisuudessa, jos siellä Vinegar-tyypit kuuntelee ja niin kuin, tulkitsee jonkun supertranslaattorin kautta tätä, että niin kuin, tulevaisuudessa teette, niin vittu pistäkää HDR, niin pistäkää vaikka vähän enemmän hintaa. Kyllä me ostetaan, me ollaan niin tyymiä, että me maksetaan. Kyllä. Sitten oli oikein mielenkiintoinen elokuva, The Swimmer. Burt Lancaster näyttelee tässä suomenkielistä nimeltään Heijastus, 60-luvun filmi. Ja mun mielestä aika erikoinen julkaisu tästä Grindhouse Releasingilta. Eli tämähän ei siis ole Vinegar Syndromen oma julkaisu, vaan Grindhouse Releasing, mikä on niitä, mitä ne myy sitten niin kuin toistenkin lafkojen filmejä siinä. Siis tää oli kummallinen, siis niinku jotenkin niinku tosi mieleenpainuva elokuva, siis mä tykkäsin tosi paljon tästä. Tästä tulee muuten toi soundtrackin mukana, missä oli aivan törkeen upea tää
tää niinku tää teemabiisi tässä mikä tätä leffaa varten tehnyt. Siis niinku tosi mystinen filmi, eli siis niinku mitenköhän mä kuvailisin tätä, siis sellaista. Tässä on tää Burt Lancaster näyttelee sellaista äijää, mikä on tosi iloinen ja semmoinen reipas tyyli. Se juoksee metsästä, että se menee uimaan ystäviensä uima-altaalle. Sitten se päättää, se kattelee siihen alas laaksoon, että hei, nyt mä saan helvetin hyvää ideaa, että mä menen uimalla kotios. Siis niin kuin uin jokaisen, tässä on jossain kermaperselaakso, missä on paljon rikkaita ihmisiä, kaikilla on uima-allas, niin mä pystyn uimaan niin kuin kotio tästä, niin kuin mä menen joka pihaan ja käyn uimassa. Kuka saisi idean tommatteihin elokuvan? Tää perustuu ilmeisesti johonkin kirjaan sitten, mikä muuten on äänikirjana tässä ekstroilla kyllä. Sit se lähtee sinne ja se tapaa kaikkia ihmisiä menneisyydestä ja ikinä ei selitetä, kuka tää äijä on, mitä sille on tapahtunut, miksi se tuli yhtäkkiä, koska kukaan ei niinku tiedä, mistä se tulee ja se on ollut kauan poissa. Mutta sitten tämä niinku alkaa käymään synkemmäksi nämä tapahtumat sitten, että sille ei enää niinku, häneen ei suhtaudutakaan enää niin positiivisesti. Tässä on vähän tämmöistä luokkaerojakin, sitten kun se menee tänne julkisille kylpyalueelle sitten ja tällä, että niinku, erittäin mielenkiintoinen elokuva. Ja siis todellakin semmoinen, mä en tiedä tosiaan toista vastaavaa, että niinku, tämä ehdottomasti kannattaa hommata, jos se vastaan tulee. Tämä on Suomessa julkaistu tosiaan DVD-nimellä Heijastus, mutta sitä mä en ole ikinä nähnyt, mutta se nyt varmaan sitten kannattaa hommata, jos se semmoinen vastaan tulee. Ilmoita, jos sulla semmoinen on. Tosiaan tässä oli hyvät ekstrat. Tässä oli melkein 2 tunnin dokumentti, eri haastatteluja. 2.5 tuntia Documentary of Featured by Oscar winner Chris Innes, bla bla bla. Kaikkien tekijöiden haastattuja, paitsi nyt varmaan ei ollut Burt Lancaster, ja mies on ollut kuolleena vaikka kuinka pitkään. Ja sitten täällä löytyy, täällä on tietysti Blu-ray-levy ja ekstra-levy sitten erikseen. Ja sitten luonnollisesti on meillä bukletti. Tämä on aina hieno bonusta tämä bukletti, kyllä arvostan. En lukenut buklettia, en millään kerin, mutta niin kuin, hieno julkaisu, oikein hieno julkaisu. Olikos tässä reversible sleeve? Oli siellä reversible sleeve. Mutta tämä on kyllä hienompi tämä. En tiedä, onko se joku uudelleen tehty juliste vai mikä, mutta niin kuin, erittäin hyvä leffa, hieno paketti. Ja siis todellakin, jos tykkää, että mutta sitä vähän niin kuin 60-luvun elokuvista. Ei tämä todellakaan mikään toiminta-elokuva, eikä mikään kauhuelokuva tai jännityselokuva. Mä en todellakaan osaisi pistää tätä mihinkään lokeroon. Tämä on jotenkin kauhean melankoninen. Tämä ei draamakaan sinänsä, mutta niin kuin melankolia olisi tämä ehkä niin kuin tämän elokuvan kategoria. Mutta mä en tiedä, onko semmoinen edes kategoria. Ainakaan ollut. Ehkä se nyt on. No, mutta suosittelen erittäin lämpimästi kyllä. Oi. Sitten meillä on hei. Oi vitsi. Necromancer, ihan paska leffa. Mutta hei, tää on Vinegar Syndrome Archive, eli VSA. Ja mulla on tässä, näissä on, kaikissa on tämmöstä kovaa pahvia. Ja tässä on kaikissa niinku käsin numeroitu sarjanumero. Tää on 3167 mulla kautta 4000 on tää Necromancer. No, tää elokuva kertoo tästä muijasta, ketä raiskataan. Se on high school muija ja se raiskataan. Se oli vähän ikävä raiskauskohtaus kyllä. Se raiskataan sitten ja sitten se menee kaverin avustuksella hakemaan tältä Necromancerilta noidalta hakemaan apua. Ja kuinka ollakaan, tässä on meillä 2.5 juliste sitten jo. Mutta kuinka ollakaan tää Necromancer noidan loitsusta sitten tämmönen demoni herää ja se demoni ottaa sitten tämän tytön ulkomuodon ja sitten käy tappamaan kaikki nämä raiskarit sitten ja muutenkin inhoittavat miespuoliset henkilöt, jotka hänen elämäänsä riivaavat. Joo, tosi kusipaita äijä tässä, mukaan lukien se oma se jätkäkaveri, kenen kanssa toi pyöri. Mä en kyllä tajua, miten se pyörii sen kanssa, ihan kusipääsäkin. Ja sitten heikkoja kauhukohtauksia, heikkoja erikoistehosteita, niin oikeasti, jos te näkisitte sen kohtauksen, mikä on tässä levyssä, niin kuin toi, että sen silmät hehkuu, niin se on parissa kohtaa, se on niin naurettavasti tehty, että siinä kyllä niinku, ja se oli perseestä. Siis niinku erittäin keskinkertainen, erittäin unohdettava filmi kyllä. Mä en varmaan, siis en osaa tästä kyllä kauheasti enempää sanoa kyllä, että, mutta siis pakko tää hyllyyn on hommata, koska tää on VSA-julkaisu ja
Se kertoo ehkä jotain meikäläisestäkin ihmisenä. VSA! Sitten huikeesti paljon parempi julkaisu. Oi vitsi, Martial Law, perkele, Martial Law 1 ja Martial Law 2 Undercover. Oi vittu mikä kannet. Oi vittu kun on hienot kannet. Maalauta, kummakin on varmaan saman äijän tekemät. Niin kuin, nää on tätä uutta tuotantoa. Siis Martial Law ei ikinä ollut näin hienoja kansia. Sen mä voin heti kättelyssä sanoa. Ja tääkin tosiaan VSA julkaisu. Ja mun sarjanumero on tässä 2819/4000. No niin, katsotaan mitä Martial Law on syönyt sisällä. Täällä on meillä 2 Blu-ray-levyä, käännettävä takakansi. Toisessa on Martial Law 2 ja toisessa on Martial Law 1-kansi. Pistetään sinne Martial Law 1-kansi tähän. Sitten meillä on tietenkin tässä myös on käännettävä julkka. Se on aina mukavaa, positiivista, yllättävää. Tämä ja tässä sää sama niin tää uusi kansi tai täytyisi hommata semmosia kehyksiä, että mä voisin aina per ohjelma sitten pistää nämä hienot kannet siihen kehyksiin siksi aikaa aina, että niinku ne sais niinku paremmin esille sitä kautta. Nää on jotenkin hankalasti taitettava tää juuri. Mutta joo, Martial Law, ai että mikä filmi, siis ykkönen on hyvä. Kakkonen on vähän ehkä geneerinen action filmi, mutta ykkönen on ehdottomasti Syntiä Rockrockin ehdottomasti hitti. Se oli ensimmäinen sen amerikkalainen elokuva ja oikein hyvä action kuva onkin kyllä, että niinku, kyllä Syntiällä tossu nousee. Ei nyt ehkä alahansa parhaimpia, mutta siis siitä huolimatta, siis niin kuin nämä on tehty tosi pienellä budjetilla, niin budjetista huolimatta niin kuin todella niin kuin onnistunutta toimintaa. Tässä oli hyvät ekstrat, tässä on Syntiä Rothrock ja sitten tämän ohjaaja sekä Martial Arts Directori haastattelut. Ja niillä on paljon mielenkiintoista sanottavaa kyllä Martial Law elokuvista ylipäänsä. Ja niiden tuotannosta, ja siinä just valittelen, mitä kaikkea hassua siellä tapahtui, ja mitä kaikkea niin kuin, niiden joutui kiertämään, kun se oli niin sikapienellä budjetilla. Ja David Carradineista, että siinä oli hauska juttu selitti, että David Carradine selvästi taisi nauttia vähän alkoholia siellä asuntovaunussa, mutta kun niillä se niin kuin traileri siinä sitten, kun se kuvausten välissä kävi sitten vähän ottamassa viskiä, tai mitä se nyt ottikaan. Ja sit sanottiin, että okei, David, että niin kun sulla olisi kohta kohtaus. No, että se luki kässärin tällä ja joo, kuvat. Ja niin kun se niin kun, vaikka se oli humalassa, mutta silti ei mitään. Niin kun, tämä mies oli niin kun, pysty niin kun, operoimaan tällä niin kun, kännissä. Niin kun, tolla, että, niin kun, luki kerran läpi te sanat ja sit, niin mä osaan nää kaikki. Hieno filmi. Ja jatko-osa. Siinä on toi Thomas Ian Griffith on tuossa jatko-osassa, vai kuka siinä oli? Se oli joku toinen kova Martial Arts äijä. Oliko se Thomas Ian Griffith? Sekoitaks mä nyt johonkin toiseen äijään sen? Vittu. Jeff Wincott. Ei. Jeff Wincott. Ei toi Thomas Ian Griffith, vaan Jeff Wincott. Se taitaa olla Michael Wincottin veli sitten, joo. Nämä on kanadalaisia tuotantoa, Pierre David, kun nämä on tuottanut, ja kuuleman mukaan Vinegar Syndrome meinaa julkaista myös Pierre Davidin julkaisemat, tuottamat siis noin Scanner Cop 1 ja 2, niin mä todella toivon, ja mä tiedänkin, että se tulee olemaan samanlainen vastaava hieno double feature Vinegar Syndrome Archive-sarjassa, ja tää muuten oli VSA 10 tää, ja toi oli toi Necromancer, taisi olla 9. Että semmoset jutut siinä on. Siinä olikin nämä filmit tältä osin sitten. Ja tässähän kuulkaas on tämänkin jakson sponsoroi nämä kanavan supersäkkitilaajat. Kiitoksia teille supersäkkiläisille. Yläpelti, Kondis, Kukkahattu, Täti, Eppu Kupila, Filmi Finn, Anni Rose, Samman, Paska Samppa. Oisku, Prince Akeem 82, Epis 313, Jake K. Nutipää, Daniel Lilje Fors, KP, Dirty Bastards, sekä Suomen painovoima ja Tomi. Jos sä haluat liittyä myös sponsoroimaan video
Talk-videosäkki-ohjelmaa ja muutakin ohjelmaa tällä kanavalla, niin liitytään jäseneksi. Kiitän näitä supersäkki-jäseniä ja myös kaikkia kanavan jäseniä, myös tukijäseniä ja uijuijuijäseniä ja kaikkia superchatteja. Ja tietysti kaikkia tilaajia. Jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin tilaahan se kanava. Ja tosiaan muista lauantaina, että silloin puhutaan sitten Tähtäimessä. Tähtäimessä sarjan ensimmäinen jakso, eli Tähtäimessä OVC Video Vision. Sekä siihen kiinteästi liittyy sitten toi Lone Wolf and the Cub-sarja, eli myös luvassa siis japanilaisia samuraita. Ja niistä mä tuun sitten puhumaan lisää, koska se on kyllä aihe, mistä mä en oo kyllä tässä ohjelmassa kauheasti puhunut. Vittu, tää on kireä, saatana, ei tää meinaa mennä millään tälle sakkeli. Soltono. Se huono puoli näissä sakelin VSA Archive kansissa on, että nää tuppaa olemaan välillä helvetin kireenä. Siis niinku, lauta. Saaks mä sen nyt tonne? Vittu se saatana. Tää on laadukasta YouTube-ohjelmaa. No niin, menihän se sinne. Yes, tämä tällä kertaa ja nähdään sitten lauantaina. Sitä ennen muuten taitaa tulla 1.4K-ohjelma. Siihen muuten liittyen siis nyt on käynnissä äänestys, eli jos sä oot kanavan jäsen, niin käy äänestämässä. Se löytyy tuolta kanavan Video Space-kanavan YouTube-kanavan sieltä yhteisövälilehdeltä. Siellä on äänestys seuraavasta 4K-arvostelusta. Mulla on siellä vaihtoehtoina on Pelastakaa sotamies Ryan, Full Metal Jacket tai Schindlerin lista. Eli jos et ole vielä äänestänyt ja olet kanavan jäsen, niin käyhän äänestämässä tekemään demokraattinen velvollisuutesi sitten siitä. Ja päästään sitten siitäkin eteenpäin sitten. Kiitos sinulle, että jaksoit katsoa ja minä toivotan sinulle todella, todella mahtavaa, hyvää loppupäivää ja hyvää loppuviikkoa. See you, dude. Bye bye.